No heippa kaikille ja ihanaa uutta vuotta 2022. Lähdetään liikkeelle tarinasta. Mä haluan kertoa teille tarinan tiikeristä samalla kun mä sekoitan kortteja. Ja sen takia lähdetään liikkeelle tiikeristä, koska tämä vuosi 2022 on kiinalaisen horoskoopin mukaan tiikerin vuosi. Ja mä lähdin tutkiin tämän tiikerimerkin tarinaa, mistä se on saanut alkunsa. Ja mä kerron sen tarinan teille, koska se sopii tähän hetkeen meille aika hyvin. Mä sekoittelen samalla kortit ja te näette nää sit paremmin kun mä käännän kameran. Kiinassa tiikeri tunnetaan siis kaikkien eläinten kuninkaan. Ja tämän kiinalaisen legendan mukaan, kiinalaisen tarinan mukaan, oli joskus muinoin sellainen aika, jolloin näiden 12 kiinalaisen horoskooppimerkin, eli eläimen joukossa, ei ollut tiikeriä. Sen tilalla oli leijona. Ja tämän leijonalla oli hurja, itse asiassa aika kamala luonne. Se rikko kaikkia viidakon lakeja joidenkin muiden petoeläinten kanssa. Se piti näitä kaikkia muita viidakon eläimiä sillä omalla toiminnallaan sellaisessa tilassa, että niillä muilla eläimillä ei ollut minkäänlaista rauhaa eikä tasapainoa. Ja keisarilla oli suuria ongelmia saada tämän viidakon tilanne korjattua. Ja sitten tämän keisarin henkiset oppaat ilmestyi keisarille. Ja nämä oppaat suositteli tälle keisarille tämän taivaallisen palatsin suojelustiikerin avuksi pyytämistä tässä tilanteessa. Ja sille oli oma syynsä, miksi just tiikeri oli ainoa oikea vaihtoehto tähän tehtävään. Ja tämä niin sanottu taivaan palatsin suojelustiikeri, se oli alussa nobody. Vaikka hän oli voimakas ja vahva, niin hänellä ei ollut minkäänlaisia metsästystaitoja. Ja tämän vuoksi tätä tiikeriä usein kiusattiin muiden eläinten toimesta. Mutta sitten tämä tiikeri kuitenkin kuuli, että oli olemassa jossakin piilossa, siellä viidakossa, tämmöinen viidakon mestari. Musta kissa, joka oli erittäin taitava metsästyksessä. Ja tämä tiikeri päätti, että hän lähtee etsimään tätä viidakon mustaa mestarikissaa. Mä en tiedä sitten, tarkoitetaanko, onko se ollut musta panteri vai sitten joku pienempi musta kissaeläin. Ja tämä tiikeri löysikin sitten mustan kissan ja se alkoi salaa seuraamaan tämän mustan kissan toimintaa. Ja se alkoi opetteleen, että miten tämä musta kissa metsästi. Ja päivä päivältä tämän tiikerin olemus alkoi kaikin tavoin pikkuhiljaa muistuttaa tämän mustan mestarikissan olemusta. Ja tästä tiikeristä tuli kylmän rauhallinen ja se osasi odottaa just oikeaa aikaa ja oikeaa ajoitusta. Silloin esimerkiksi, kun piti hyökätä saaliin kimppuun.
täydellä voimalla. Ja tämä tiikeri harjoitteli ja harjoitteli ja harjoitteli, ja lopulta tästä tiikeristä tuli niin taitava, että yksikään näistä viidakon eläimistä ei pystynyt samaan kuin se. Ja silloin tästä tiikeristä tuli viidakon kuningas. Nostetaan nämä välillä. Otetaan kolme tästä pakasta. Näin. Joo, silloin tästä tiikeristä tuli sit vihdoin viidakon kuningas. Ja tämän viidakon elämä alkoi sujuun mallikkaasti. Ja kaikki nämä viidakon eläimet alkoi ottaa vastaan käskyjä ja ohjeita tältä tiikerikuninkaalta. No sitten tämä taivaallinen palatsi liittyi tähän sillä tavalla, että siinä vaiheessa tämä taivaallinen palatsi kuuli tämän tiikerin maineesta. Ja tämä taivaallinen palatsi halusi rekrytoida tämän tiikerin taivaallisen palatsin imperiumin henkivartijaksi. Ja tämä tiikeri lähti, mutta sitten se, mitä tapahtui sen jälkeen siellä viidakossa, oli se, että kaikki ne viidakon pedot leijonan johdolla ylitti ihmisille tarkoitettujen maa-alueiden rajat. Ne aiheutti sortoa, tuhoa. Sekä siellä viidakossa että siellä ihmisten keskuudessa. Ne tuhos kaiken. Ja tämän vuoksi tapahtui sellainen asia sitten taas, että ylösnousseet esi-isät meni pyytämään keisarilta apua, jotta tämä keisari lähettäisi taivaallisen avun paikalle, jotta nämä pedot saataisiin vaiennettua. Ja niin tämä keisari sitten päättikin lähettää tiikerin tähän tehtävään. Ja kun tämä tiikeri saapui sieltä taivaallisesta palatsista takas maan päälle, niin tietenkin se koki itsensä tosi surulliseksi siitä, mitä sen poissa ollessa oli tapahtunut. Nämä pedot oli saanut aivan hirveätä tuhoa aikaa. Kaikki maa-alueet oli tuhottu, viljat oli tuhottu. Ja ne ihmiset siellä oli tosi tosi peloissaan siitä pahuudesta, joka siellä vallitsi. Ja silloin tämä tiikeri, joka oli nyt sitten jo metsästyksen taituri ja kuningas, tämä tiikeri aloitti näiden petojen metsästyksen. Yksi kerrallaan. Ja ne pahimmat pedot oli villisika. Siitä tämä tiikeri aloitti. Yksi kerrallaan se metsästi ensin villisian, sitten karhun ja sen jälkeen leijona. Ja se tuhosi ne, se kukisti ne täysin. Ja kaikki nämä loput pahuuden pedot juoksi karkuun kuultuaan nämä uutiset tästä tiikeristä ja sen mahtavasta voimasta. Ja kun tiikerin otsassa on nämä kolme vaakaraitaa, niin sanotaan, että nämä kolme vaakaraitaa tarkoittaa tätä kolminkertaista voittoa villisiasta, karhusta ja leijonasta. Ja nämä mustat vaakaraidat on tiikerin otsassa edelleen siksi, että tämä keisari piirsi ne tiikerin otsaan kunniamerkiksi.
näiden petojen tuhoamisesta. Mutta sitten siellä on lisäksi tuommoinen pystyraita. Ja siinä kävikin niin, että nyt sitten taistelun jälkeen niin tiikeri meni levolle. Ja sillä aikaa, kun tiikeri oli levossa, niin tämän maan rannikolle hyökkäsi vielä yksi peto. Ja se oli tämmöinen merikilpikonnapeto. Ja tämä tiikeri tietenkin osasi hoitaa kunniakkaasti tämänkin pedon pois päiviltä. Koska se osasi odottaa sitä oikeaa hetkeä hyökätä. Niillä taidoilla, jotka se oli siltä viidakon mestarikissalta oppinut. Eli ihmisten maailma, viidakko ja meri oli nyt sitten pistetty takaisin järjestykseen ja jälleen tämä keisari palkitsi tämän suojelustiikerin. Ja se oli tämä neljäs viiva tässä otsassa. Tämän neljännen viivan tämä keisari piirsi näiden edellisten kolmen poikkiviivan päälle pystyy. Ja tämä merkki, joka on tiikerin otsassa, tarkoittaa kiinan kielellä kuningasta. Ja siitä päivästä lähtien tiikeri on ollut kaikkien eläinten kuningas. Ja tämä keisari poisti sitten vielä lisäksi leijonan sieltä horoskooppimerkkien joukosta ja lisäsi tämän tiikerin sinne sen ansaitsemalle paikalle. Ja edelleen näihin päiviin saakka tiikeri kantaa tätä suuruuden ja mahtavuuden merkkiä otsassaan. Ja itse asiassa tämä tarina tiikeristä pahuuden petojen karkottajana levisi sitten koko kansan keskuuteen Kiinassa. Ja siitä saakka ihmiset on uskonut esimerkiksi tiikerin kuvien ja tiikerin yleensäkin poistavan katastrofeja, poistavan pahuutta ja tuovan hyvää onnea ja rauhaa mukana. Eli siis vanhemmat esimerkiksi edelleen pukee heidän lapsensa muun muassa kenkiin ja hattuihin, joissa on tiikerin kuvat. Ja monet kuulemma toivoo siellä, että heidän lapsensa syntyisi nimenomaan tiikerin vuonna. Sellainen on meidän tiikerin vuosi. Ja sen vertauskuva tähän hetkeen. Lähdetään katsoa näitä samalla. Siinä oli tämä hetki. Menneisyys. Tulevaisuus. Fokus. Sauvojen ässä. Lähestymistapa on hallitsijatar ja oppiläksy, rakastavaiset. Ja tämä rakastavaiset kortti numerolla 6 on nimenomaan meidän tämän vuoden numero. 2022 on numerologisesti 6. 2 plus 0 plus 2 plus 2 on 6. Lähdetään katsomaan tätä läpi. Mä käännän kameraa. No niin. Jopas saatiin huikea viesti meille heti vuoden alkuun. Vitsi, tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Täällä oli pakan pohjalla. Meillä ensimmäisenä sauvojen ritari. Ja tässä sauvojen ritarissa on juurikin
ton tarinan tiikerin energia. Tää sauvojen ritari kuvaa intohimoa, visiota, vapautta, voimaa ja rohkeutta. Ja se tiikeri tuli kuvaan meille tähän vuoteen niitä asioita, mitä me nyt tässä hetkessä tarvitaan ja tänä vuonna. Ihan kuten se tarinan tiikerikin oppi pysymään fokusoituneena, staying focused, samalla kun se osasi odottaa just oikeaa ajoitusta silloin, kun se metsästi. Eli meitä pyydetään pitämään kurssi, hold the course, ja pysymään fokusoituneena siihen meidän päämäärään, eli katse tulevaisuuteen eikä taaksepäin. Ja sen aika on nyt. Ja ihan niin kuin se tiikeri kuuli kutsun siellä taivaallisessa palatsissa ja vastasi siihen lähtemällä apuun karkottaakseen ne pahuuden pedot, niin vastaa kutsuun. Nyt on aika. The time is now. Mutta meillä on täällä oppiläksynä rakastavaiset ja rakkaus, joten se tehdään rakkaudesta käsin. Elämää kunnioittain. Savior your life. Mutta mennään tähän oppiläksyyn kohta. Ja menneisyydessä se tiikeri, se oli ollut niin kuin tämä lanttien kuningatar täällä meidän pöydässä menneisyyspaikalla. Lanttien kuningatar on uskollinen, tasapainoinen, luotettava, ajattelevainen ja hyvä. Mutta se, mikä lanttien kuningattaren energiassa on, on se, että se on hidas. Ja niinhän se tiikerikin oli. Siksi juurikin sitä pääsi ne viidakon ilkeimmät tyypit kiusaamaan. Ja tämä tiikerihän oli just siksi, just se oikea eläin viidakon kuninkaaksi, koska se oli hyvä, rakastava, ajattelevainen ja uskollinen. Ja se oli voimakas ja vahvakin. Ainoa, mikä siltä puuttu, oli ne sen metsästystaidot. Mutta ne tulikin sille vasta sen jälkeen, koska se lähti niitä maltillisesti opettelemaan. Ja tässä hetkessä rakennetaankin sit kärsivällisesti ja malttavaisesti uutta lanttien lähetti. Ihan uudenlaista elämää, ihan uudenlaista rakkautta, ihan uudenlaista työtä, ihan uudenlaista maailmaa. Ja lanttien lähetti opettaa, koska lähetit on aina oppilaita, niin lanttien lähetti opettaa olemaan kärsivällisesti jalat maassa. Lanttien lähetin energia, se opettelee maltillisuutta. Pitihän se meidän tiikerinkin ihan aluksi maltillisesti rakentaa ne taistelutaitonsa, jotta siitä tuli voittamaton. Sitähän kiusattiin ja se lähti etsiin käsiinsä sen mestarikissan. Ja sitten kun se löysi sen, niin tämä tiikeri alkoi salaa seuraamaan sen toimintaa ja opetteleen, kuinka se metsästi. Ja päivä päivältä se tiikerin olemus tuli tarkemmaksi ja taitavammaksi, kunnes siitä tuli se viidakon kuningas. Ja tämä lanttien kuningatar ja lanttien lähetti liittyy tähän aikaan muutenkin niin, että nyt just nyt on tosi tärkeää laittaa asioihin sitä eforttia. Eli kaikki se, mitä sä valmistelet nyt, mihin sä suuntaat sun energian, niin se manifestoituu toukokuun paikkeilla todeksi.
Eli asetu siihen energiaan, siihen tulevaisuuteen, sun tunteilla, sun ajatuksilla, ikään kuin sä oisit jo siellä, missä sä haluut tulevaisuudessa olla. Mä en tiedä, muistatteko te, mutta meillä oli jo lokakuussa puhetta siitä, että tästä tammikuusta 2022 heinäkuuhun 2023 meillä on teemana turvallisuuteen ja vakauteen pääsy. Eli silloin lokakuussa puhuttiin siitä, että kuun pohjois- ja eteläsolmu siirtyy härkään ja skorpiooniin. Just nyt tammikuussa. Ja näissä lanteissa näkyy nyt se härän energia, mihin me nyt tammikuussa siirrytään. Eli tämän teeman opetus on se, että sä luotat siihen, että sä oot turvassa myös. Että sä luotat siihen, että susta pidetään huolta ja että sua kannatellaan ja että sä et ole yksin tämän transformaation ajan aikana. Eli turvallisuuden polku ja sen teema on nyt tosi oleellinen. Eli kuinka mä itse luon mulle itselle turvan ja kuinka mä luon itse itselleni vakaan perustan. Ja sitten tietenkin me yhdessä. Kollektiivina myös. Ja mehän on jo aiemmin tutkittu ja pohdittu sitä meidän tulevaisuutta, ja nyt me niin kuin ikään kuin siirrytään luomaan sitä. Me siirrytään nyt rakentamaan sitä turvallista perustaa, joka on se härkä. Eli lantit, on, niissä on härän energia, ne on maa-elementin kortteja. Ja vaikka se onkin härkä, niin ei todes tosiaankaan tarvi olla kyse rahasta, vaan siitä, mitä me arvostetaan. Ja tämä pohjois-etelä-solmujakso on siis tosi pitkä. Eli nyt tästä tammikuusta sinne heinäkuuhun 2023 saakka. Ja se, mistä tämä tehdään, niin tämä tehdään korkeasta energiasta käsin. Korkeavärähteisestä energiasta käsin. Ja sen takia meillä on muun muassa sen takia meillä on oppiläksynä tämä rakastavaiset. Eli se, kuinka me esimerkiksi puhutaan itsellemme silloin, kun me asetetaan nyt näitä päämääriä. Ei sillä semmoisella verenmaku suussa ja ankaran kurin alla meiningillä, vaan semmoisella itsestään huolta pitävällä sitoutumisen meiningillä, koska kaikille asioille voi omistautua joko sieltä matalammasta energiasta käsin, sen matalamman energian tavoin, tai sitten täältä korkeasta energiasta käsin, niin kuin tämä rakastavaiset. Eli se matala energia on semmoinen kova, semmoinen julma kuri ja itsensä rankaseminen ja se on esimerkiksi semmoista pakkoyrittämistä ja esimerkiksi pelkoenergiasta käsin toimimista. Ja sitten taas se korkeasta energiasta käsin päämäärien asettaminen on ihan erilaista sitoutumista. Se on sitoutumista myös, se on uskollisuutta niille omille päämäärille. Se on niinku sellaisella ideologialla, että me puhutaan itsellemme siihen tyyliin, että hei, ja muille siis myös. Eli että hei, kyllä sä pystyt tähän. Sä pystyt tähän. I'm all in, tyyppisesti. Ja vaikka mä en tietäs vielä tulevaisuutta, enkä mä näkiskään, mitä se tuo, niin hei, mikä ettei, mikä jottei. Koska mä luotan mun ohjausjärjestelmään ja mä tiedän, mun sydämessä, mitä mä haluan tehdä. Mä tiedän, mikä saa mun sielun ja sydämen laulamaan. Ja mä tiedän, että tämä elämä on 99% asennetta ja kaikki on aina näkökulmasta kiinni. Ja mä tiedän, että just sillä tavalla manifestoidaan
niitä hyviä asioita sinne tulevaisuuteen, sekä mulle itselle että tietty myös koko kollektiiville. Ja sitten vielä jatketaan tällä tiikeritarinalla tietenkin. Jos muuten et kattonut tuota korttien sekoitteluvaihetta, niin katso se, siellä on tarina tiikeristä. Mutta se, mitä sille tiikerille siinä tarinassa tapahtui tulevaisuudessa, niin sille tapahtui tämä torni. Koska se tiikeri kutsuttiin sieltä taivaallisesta palatsista korjaamaan sen pahuuden valtaaman viidakon tilanne. Sortamaan ne vanhat rakenteet, mitkä sinne viidakkoon oli sen poissa ollessa päässyt muodostumaan. Edelleen se pysyi fokusoituneena. Se kuuli sen kutsun ja se pysyi fokusoituneena ja se vastasi siihen kutsuun. Ja se lähti hoitaan sen homman himaan, niin sanotusti. Ja sen tiikerin tulon myötä siellä viidakossa tapahtui tämä radikaali muutos, mitä tämä tornikortti tarkoittaa. Siellä tapahtui tämä peloista irtipäästäminen, koska ne ihmiset ja ne muut viidakon asukit, niin ne ei joutunut enää pelkäämään. Sitten siellä tapahtui tämä vanhoista negatiivisista toimintamalleista ja toimintatavoista irtipäästäminen. Ja sitten samaan aikaan siellä tulevaisuudessa tapahtuu tämä herääminen, mitä tämä tornin energia tarkoittaa myös. Siellä tapahtuu samoja asioita kuin ennen, mutta ne nähdäänkin täysin uusin silmin yhtäkkiä. Ja tämä suuri herätys, tämä muutos, tämä ymmärrys, tämä ahaa-hetki, tämä valaistuminen, tämä tapahtuu siksi, koska siellä tapahtuukin jotain sellaista, joka avaa ne ihmisten silmät ihan täysin. Ja tämä on sellainen muutos, tämä tornikortti aina, jossa lähtee pois kaikki se, mikä ei ollut vakaalle pohjalle rakennettu. Ja nämä tornihetket ei ole mukavia, mutta ne on välttämättömiä. Ihan niin kuin oli tuossa meidän tarinassa ne, sen tiikerin ja niiden petojen taistelut. Ei sekään ollut mukavaa, mutta tämä tapahtuma ja ne tapahtumat, ne on välttämättömiä sinne seuraavalle tasolle siirtymisen takia. Ja sitten se, mikä tässä tornikortissa on vielä, niin sen numero on 16. Eli se on 1 plus 6 on yhtä suuri kuin 7. Tämä on numerologisesti numero 7. Ja 7 on ihan huikea numero. Se on erittäin henkinen numero. Ja itse asiassa meidän ensi vuoden numero on 7. 2023 on yhtä suuri kuin 7. Jos meidän oppiläksy on nyt tämä numero 6, tämä rakastavaiset, niin tulevaisuudessa 2023, se on 7. Käyköhän tässä niin, että ne vanhat rakenteet sortuu ensi vuonna, koska tämä tuli tulevaisuus paikalle? Tai että ne vanhat rakenteet sortuu siinä määrin, että ensi vuonna rakennetaan jo kovaa vauhtia ihan uusia rakenteita, koska tornin energia on myös uudelleen rakentaminen. Se on muutos ja sen jälkeinen uudelleen rakentaminen ja uudelleen oppiminen. Näin se voisi oikeasti hyvin ollakin. Mutta fokusoituneena pysytään ja vastataan kutsuun yhdessä. Eli nyt ei saa antaa minkään ulkopuolisen tekijän tai tapahtuman tai tapahtumien häiritä tätä asiaa, koska niitä tullaan näkemään. Ja ne ei tosiaankaan ole ohi missään nimessä. Ja se nimenomaan on se, mihin meitä kehotetaan fokusoimaan.
Ja fokuspaikalla meillä on sauvojen ässä. Siellä on se, mihin me fokusoidaan. Sauvojen ässä on läpimurto. Fokusoidaan siihen. Sauvojen ässä on uusi alku. Fokusoidaan siihen. Eli ensin se läpimurto ja sen jälkeen uusi alku. Ja koska ässät kuvastaa aina asioiden potentiaalia, niin se meidän fokus tulee olla siinä, että tässä hetkessä meidän käsissä on läpimurron potentiaali ja potentiaali uudelle alulle. No sit lähestymistapa. Lähestymistapa paikalla. Meillä on hallitsijatar. Ihan niin kuin sillä tiikerilläkin. Siellä oli tämän kortin energia. Siellä oli rakkaus. Ja siellä oli hyvyys. Ja siellä oli sydänkeskus läsnä. Tällä tiikerillä. Se on hallitsijattaren energia. Ja hallitsijattaren energia on myös itsevarmuus. Näin näitä asioita meitä pyydetään lähestyä. Tällä tavalla. Hallitsijattaren energia on näihin asioihin sitoutuminen. Sen energia on se, että hän hoitaa niitä siemeniä, jotka hän on jo istuttanut. Ja hän hoitaa niitä niin kauan, että ne puhkeaa kukkaan. Ja että hän manifestoi. Ja että niiden hänen manifestoimiensa asioiden siemenet kasvavat fyysisesti olemassa oleviksi asioiksi. Hallitsijatar luo uutta. Hän on ihan huikea manifestoija. Hän tietää, että hän pystyy synnyttämään mitä tahansa uutta. Ihan niin kuin se tiikerikin. Se tiikeri pystyy antamaan uuden elämän niille ihmisille siellä kylässä, siinä tarinassa. Se tiikeri pystyy antamaan uuden elämän niille viidakon eläinystäville. Ihan samalla tavalla me pystytään synnyttämään mitä tahansa uutta ja antamaan uusi elämä tälle maailmalle yhdessä. Yhdessä me muodostetaan se tiikerin energia. Silloin kun me tehdään se yhdessä ja tullaan yhteen. Niin kuin nämä rakastavaiset on tullut yhteen. Ja me luodaan tämä rauhanomainen aika, mitä tämä hallitsijatar tarkoittaa, yhdessä. Kuten nämä rakastavaiset. Se on kumppanuutta. Se on kumppanuutta myös rakkaudessa ja uralla. Ja oppiläksynä se opettaa meitä tähän kumppanuuteen. Ja silloin kun me ollaan jo yhdessä tai kumppanuudessa, jos me ollaan, niin oppiläksynä se opettaa meitä syventämään sitä meidän kumppanuussuhdetta tai niitä meidän kumppanuussuhteita. Niin, että niissä meidän kumppanuuksissa jaetaan samat arvot, samat periaatteet ja että niissä kunnioitetaan meidän jokaisen näkemyksiä ja mielipiteitä. Ja se on tämän ihmiskunnan oppiläksy tässä hetkessä kollektiivisestikin. Tämä kortti kertoo avoimesta, rehellisestä kommunikaatiosta. Se kertoo sielun kumppanuuksista. Se kertoo siunauksesta ja uskosta. Ja se, mitä rakastavaiset myös tarkoittaa, on valinnat. Eli mitä sä nyt valitset? Mitä sä haluat? Kuinka sä haluat nyt luoda sun elämän? Haluatko sä jatkaa sillä samalla polulla kävelyä, millä sä oot ollut tähänkin saakka vai haluatko sä lähteä eri polulle? Haluatko sä astua esimerkiksi
lähtee astelemaan henkistä polkua. Tässä on semmoinen olo tässä energiassa, että nyt on se hetki, kun ne tiet erkanee. Eli nyt käy tällä hetkellä vaikeammaksi hyppiä kahden eri maailman välillä, niin sanotusti kahden eri polun välillä. Mä luulen, että noin sanotaan, että viimeisen 5 vuoden aikana on ollut suht helppo pomppia esimerkiksi 3D ja 5D välimaastossa. Mutta mä luulen, että se käy vaikeammaksi ja vaikeammaksi ja vaikeammaksi enää, se hyppiminen. Ja tämä numero 6, jos se on meidän tämän vuoden numerologinen numero, niin se tarkoittaa se numero 6 myös valintaa. Läheksä tohon suuntaan vai tähän suuntaan? Mutta meidän pitää tietenkin muistaa se, että ei ole olemassa myöskään vääriä valintoja. Eli mikä tahansa on sun valinta, niin se opettaa sulle ne oppiläksyt, mitä sun kuuluu oppia. Mutta niillä molemmilla poluilla on varmaan se ero, että niillä molemmilla sä saat varmasti niin kuin erilaisen kokemuksen niistä oppiläksyistä. Ja nyt vielä yksi tosi tärkeä asia. Eli kun tämä rakastavaiset on tässä meillä oppiläksynä, niin siihen liittyy yksi video, jonka mä oon tehnyt jo muistaakseni joku 4-5 kuukautta sitten. Eli kattokaa se video vielä tähän lopuksi. Mä laitan linkin siihen videoon tähän alle kuvausosioon. Eli jos sä katot kännykällä tätä, niin tästä oikeasta alalaidasta löytyy hakanen, joka osoittaa alaspäin, ja sitä hakasta klikkaamalla sä pääset tämän videon kuvausosioon. Mä laitan sinne linkin. Ja sen videon nimi on Ja niin valo voitti pimeyden. Sen videon linkki, se on ollut nähtävänä vaan siellä meidän yksityisessä Facebook Valo tulee Pohjolasta -ryhmässä, mutta nyt on näköjään oikea hetki näyttää se tässä. Koska meillä on tämä rakastavaiset täällä oppiläksynä. Eli se video on nyt tässä hetkessä tosi tärkeä, koska nämä vaikeudet ei ole vielä ohi. Siinä kerrotaan nimenomaan tämän rakastavaiset -kortin kaikkein tärkein oppiläksy. Ja sit mä hiffasin itse asiassa sellaisen jutun, että kun mä kerron nyt sillä videolla, kun te katsotte sen, niin mä kerron tästä voimakortista. Pieni hetki, mä näytän sen. Mä kerron siinä videolla tästä voimakortista. Ja tässä on tää leijonan kuva. Anteeksi, kun etsintä kestää. Tossa. Tässä voimakortissa on tää leijonan kuva. Ja mä puhun tästä siinä. Niin kuvitelkaapa tähän korttiin nyt tämän meidän tiikerin energia. Ja sen tiikerin kuva, kun nyt te katsotte sen videon. Eli kattokaa sillä silmällä tämä meidän tämän vuoden tiikerin energia. Että se on se energia, mitä tämä voimakortti edustaa siinä videolla. Ja sitten lisäksi mä laitan tuohon kuvausosioon myöskin niin laajennetun osion tästä tulkinnasta. Ja se löytyy sieltä myös otsikon perusteella. Ja otsikon perusteella siis tiedät, että onko se sulle tarkoitettu se laajennettu tulkinta. Eli
Ne, jotka haluaa jatkaa sinne, niin nähdään siellä. Ja mä nostan nyt tähän yhden kortin vielä tästä. Valkoisen liekin voimapakasta. Ja ne jatkaa mun kanssa sinne laajennettuun, jotka haluaa. Tästä vielä yksi kortti meille tähän loppuun. Ihana vuoden aloitus. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja kiitos siitä, että te olette siellä. Mä toivon, että teidän vuosi vaihtui ihanissa merkeissä ja tehdään tästä vuodesta entistäkin parempi. Yksi kortti vielä. Uusi alku. Niinpä. Arkkienkeli Ariel ja rohkeuden enkelit. Rohkeus ja voima on tämän voimakortin energia. Rohkeus ja voima oli tämän meidän tiikerin energia myöskin. No niin, uusi alku. 2022. Nyt on oikea aika aloittaa jotain uutta. Tämä on täydellinen aika uusille ideoille ja uudenlaiselle elämänmuutokselle. Monenlaiset henkiset kokemukset ovat muuttaneet ajatusmaailmaasi viime aikoina. Ne ovat muokanneet sinun suhtautumistasi näkymätöntä maailmaa kohtaan, vahvistaneet sitä. Älä epäile itseäsi, vaan luota täydestä sydämestäsi intuitioosi. Sinä olet aistinut aivan oikein. Me kehotamme sinua hiljentymään joka päivä, pieneksi hetkeksi kerrallaan, jolloin tyhjäät ajatukset mielestäsi ja kuuntelet intuitiotasi, kuuntelet meitä. Näin vahvistat yhteyttäsi meihin entisestään. Puhu meille joko mielessäsi tai ääneen ja ennen kaikkea pyydä apua. Me odotamme, että saisimme auttaa sinua, sillä olet jo aivan liian kauan yrittänyt pärjätä yksin. Muista, avun pyyntösi ei ole koskaan pois keneltäkään toiselta. Me enkelit pystymme olemaan monessa paikassa yhtä aikaa ja auttamaan monia ihmisiä samaan aikaan. Pyydä apua ihan pienimpäänkin asiaan ja luota, me autamme sinua aina, sillä niin me todellakin aina teemme. Tämä apu on meillä myös läsnä. Kiitos siitä. Vau, tästä on ihana lähteä liikkeelle. Se täytyy muuten vielä sanoa, että mulla on sellainen olo, katsotaan toteutuuko se näin, mutta mulla on sellainen olo, että jollain tavalla tällä kanavalla puhutaan, tässä puhuttiin meinaan intuitiosta tässä kortissa, niin mulla on sellainen olo, että tällä kanavalla puhutaan intuitiosta. Sen kuuntelemisesta, sille avautumisesta ja sitten siihen luottamisesta tänä vuonna. Mulla on ollut viikon parin ajan semmoinen olo. Ja nyt se tuli kyllä tässä kortissa myös. Täällä on muuten seuraavana valoisa tulevaisuus. Ei hätää, vaikein mä luen tämän. En mä voi olla tätä lukematta, joo. Arkkienkeli Metatron. Ei hätää. Vaikein aika on nyt takanapäin. Olet kokenut paljon vastoinkäymisiä ja hankalia tilanteita viime aikoina. Haluan kertoa, että kaikki nämä tapahtumat ja tilanteet olivat välttämättömiä tapahtuvaksi, että pääsisit eteenpäin.
Tulevaisuutesi näyttää nyt paljon valoisammalta. Tulee aika, jolloin elämässäsi alkaa tapahtua positiivisia asioita oikein todenteolla, joten pidähän hatustasi kiinni. Ajan myötä jotkut ihmiset saattavat tuntea olonsa jollain tapaa uhatuksi vierelläsi, koska kateellisuus meinaa ottaa heistä vallan, mutta älä anna tämän jarruttaa menoasi. Tämä on sinun elämäsi, ja kun kuljet sitä siihen suuntaan ja sillä vauhdilla, mitä sydämesi kertoo, loppuviimein sinusta huokuu rohkeuden ja varmuuden energiaa myös kanssaihmisille. Näin sinä omalla positiivisella, itsevarmalla ja vapaalla toiminnallasi innoitat myös muita. Uusi alku. Valoisa tulevaisuus. Tervetuloa 2022. Kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Sillä on valtavan suuri merkitys mulle. Ja kaikkein eniten suuri, suuri kiitos siitä, että sinä ihana olet siellä. Kuullaan taas pian. Moikka!